Ei vittu, mun autokaan parikolla. Nonne. Ei jumala. Voi voi voi. Riko. Joo. Paljon meillä on hintaa tota noin laitetulla Diablos Customilla, siinä on kaikki muut paitsi turbo. Kyseessä Samandal. Oota, mä katon raa. Otat sä mut kantoo. Joo. Ai että ihanaa, vahva mies. Kohta näet jotain hienoa. Älä saatana, nyt et rupee kikkaa. En rupee, mutta... Tää on vaan tällainen testiluontainen juttu, että onks sussa munaa vai ei. Koska nyt tulee kuolemaa! Jumalauta. Buenos notses nyt. Millä me päästään tätä alas muuta? Mä just olin kysymässä ihan samaa. Terry halus nähdä paljon mulla on munaa, niin se veti tän mönkijän kanssa meidät tänne katolle. Ja nyt tää pudotus on sellainen, että me ei taideta ihan tulla omiin jaloihin. Sillä lailla. Mä kysyn pelastuslaitokselta toisille tikkaat. Missä vitun kato? Et kerro niille vittu. Miks sä ylipäänsä kerro niille mitään vittu? Nyt mä en ylipäänsä pelastuslaitokselle. Oi oi oi. No, täällä on ainakin hyvät maisemat polttaa tupakkaa. Täytyis melkein olla, tiedätkö, jos niillä olisi sellainen, tiedätkö, sellainen kangas, mikä voi hypätä päälle, niin sehän olisi. Jep. Sä saat sit kyllä hypätä ensin, että mä näen, että mitä menee vituiksi. Vittu, sä oot reilu. Ensin sä ajat meidät tänne ja sit sä laitat mut hyppäämään. No, vittu, luuleks, että mä olisin päässyt tähän asti elämässäni, että mä olisin hirveän reilu ihmisille. Pitää olla sellainen tervettä itsekkyyttä tässä elämässä. Kyllä. Mitä vittua te teette? Vittu stuntti seis. Ajattelitteks te, että ne vittu ampuu tuolla vesitykillä teet alas? No vittu, onks sä ihan vitun sokea? Sinä on hirveet tikkaat tossa katolla. Vähän niin paljon. Paremmin varmaan sieltä ylhäältä näkyy. Hypätkää sieltä, mä otan teidät kiinni vittu. Juu. Mistä te otitte vauhtia sinne ylös? Etkö sun saatana tee samaa? En mä tiedä, mutta täällä tulee joku vitu laatikko pelastaa. Ei vittu se hullu haki kans. No niin. Kuinka paljon mun pitää ottaa vauhtia sinne? No ei yhtään, kun et saa tulos tänne vittu. Me ollaan kohta kaikki täällä jumisella. Mä tuun pelastaa teijät. No niin, lupa suorittaa palomieltä. Okei. Okay. Paljon tuota noita otette vauhtia? No vittu täysin, otos sitä ihan perätä asti vauhtia. Vittu, mä älä lennän yli sinne saattuna. Etkä lennä, vittu mä vedät tuon tää pöydä. No niin, varoka. Ei vittu hullu. Ai vittu. Vitun sekopää. Se meni vitun.
miten se tota... Katoppa sitä reunalta, että näyttääkö, onko se liian paha pudotus? Ei, se on liian paha. Tää vaan katso, että et tipu tota vähän yli sitten tuonne väliin. Joo, Riko on varovainen. Tota sitä minun kohdalta. Mä yritän ottaa kiinni samalla. Noni. Ei vittu. Siis jännittää niin saata. Onneen matkaa. Mulla on korkein paikkakammo, niin se on pahempi homma. Miten se ristimerkki menikään jotenkin tälleen? Sillä lailla, siitä vaan. Lastalautaa, mummot hautaa. Terry. Toivottavasti nähdään vielä. Joo, kyllä me nähdään laitas... pilven päällä sitten. No viimeistään siellä, mä laitan silmätkin ja hyppää. Ei saatana jännittää. Oh! Oh! Ai vittu. Sattuko? Ei saatana kompastoi. Riittää, kun se on kiinni. Pitääkin vähän tänne taimas. Tarve, ootko sä valmis siellä? En saatana uskalla hypätä täältä kyllä. Turpa kiinni ja hyppää. No vittu hullu saatana, tuo on 500 metriä korkeammin. Nyt vittu alas sieltä. Ui saatana, vittu vittu tapan sut Riko, jos mä kuvailen tähän vielä. Noni. Ei muuta kuin sinne vaan. Oi vittu. Oho. Nice catch vittu. Oi. Ja Aalto-pellillä kuule siirrettiin. Ei saatana. Vittu mä en Riko, mä en tuu Riko sun kyytiin sen näin ikinä vittu noihin tunteihin. Vittu mun kyyti. No niin vittu. Väitä, ois toi nyt väittänyt täällä kaikille, että mä ajoin ton vitun peskeen tonne. Ei jumalauta. No sinnekin kaveri saatana. Ei helvetty. Ensin se syöttää susille vielä toi jälkeen. No kai nyt, kun se on sun syytä sitten, että me ollaan tuolla katolla. Lonkka siltä, että ois murtunut tai... Ai jumala. Mistä minä tiedän, mitä murtunut lonkka tuntuu? Sattuu ihan helvetistä. Mä oon kyllä nyt vähän huolissani. Oi, kai se Roni selvi. Ei mä Ronista, kun siitä kun mun pyörä ei oo vieläkään ollut tuo varikko. Voi vittu, mikä pätkä.